Hei, väitän, että pystyn Naadella ja Arkilla kertomaan sinulle elämässä tärkeimmän asian. Väite on haastava, mutta katsotaan. Arkissa on 30 sanaa ja viimeisenä sanosta on ynnä muuta. Käydään läpi muutamia sanoja. Yksi sanoista on valhe. Pidätkö siitä, jos joku valehtelee sinulle? Entä valehteletko sinä? Sana varkaus. Kukaan meistä ei pidä, jos meiltä varastetaan. Entä oletko sinä varastanut itse, kiertänyt veroja, jättänyt velkoja maksamatta tai käyttänyt toista jopa hyväksesi? Sanasta raha on teksti. Raha voi olla kuin tähtesi, jota palvot, ja silloinhan se on epäjumala. Sanoja on myös väkivalta, ja siihen liittyy sanat kiusaaminen ja koulukiusaaminen. Kuka meistä hyväksyy väkivallan? Darwinismi. Oletko sinä darwinisti? Oletko sinä mielestäsi apinan jälkeläinen? Sana Raamatun pilkka. Tunnetko sinä henkilökohtaisesti Jumalaa? Sanat ero Jumalasta. Onko sinulla henkilökohtainen suhde Jumalaan? Löytyy myös sana vääryys. Raamatussa sanotaan, että kaikki vääryys on syntiä. Yksi sanoista on vilppi. Suurin vilppi on itsepetos. Itsepetoksessa ihminen lähtee vääristelemään totuutta itsekkäästi ja pitää sitä kuitenkin totena. Itsepetoksessa ihminen kieltäytyy katsomasta tosiasioita itsestään ja tekee silloin syyllisyyslistalleen näin. Hänessä käy toteen Raamatun lause. Joka pahaa tekee vihaa valkeutta, eikä tule valkeuteen, ettei hänen tekoinsa nuudettaisi. Sen sijaan itselle rehellinen ihminen tunnustaa syyllisyytensä. Mutta tässä tapauksessa evankeliumi pääsee näyttämään voimaa. Kun ihminen tekee parannuksen ja kääntyy Jumalan puoleen poikansa Jeesuksen Kristuksen kautta, alkaa Jumala käsittelemään hänen syyllisyyttään näin. Raamatussa on Jesaja profeetta kirjoittanut Jeesuksesta näin. Totisesti sinun sairautesi hän kantoi, sinun kipusi hän sälytti päällesi. Hän on haavoitettu sinun rikkomustesi tähden, runneltu sinun pahatekoisi tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että sinulla rauha olisi, ja hänen haavansa kautta sinä olet parannettu. Me vaelsimme kaikki eksyksissä niin kuin lampaat, kukin meistä poikkesi omalle tielleen, mutta Herra heitti hänen päällänsä kaikki sinun syntivelkasi. Jäljelle jää risti ja siinä lukee, Jeesus teki sen sinun tähtesi. Mitään syyllisyyttä ei enää ole, synnit on pyyhitty pois. Tällainen on evankeliumi. Se on sinulle pelastus helvetistä. Vielä 3 Raamatun kohtaa. Sana rististä on hullutus sille, joka kadotukseen joutuu, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Toinen kohta. Ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan sinua, vaan että sinä hänen kauttansa pelastuisit. Ja 3. kohta. Tee parannus ja käänny, että sinun syntisi pyyhittäisiin pois ja virvoituksen ajat tulisivat. Arkin takana on 4 tekstiä. Ne ovat synti, armo, ilosanoma ja neuvoja. Samoin on itse ristin takana Johannes 3.16 englanniksi, venäjäksi, arabiaksi, kiinaksi ja somaliaksi. Tätä revittävää ristiä on saatavana suomeksi, saksaksi, englanniksi ja arabiaksi. Saatavana on myös neuvot arkin taittamiseen ja repimiseen. Lopussa on sähköpostiosoite, johon voit kirjoittaa. Toivotan sinulle Herran siunausta, auringon paistetta ja onnellisia päiviä. Hei! Ristin tietää näin kuljen kotiin päin, se suora on valon tie. Jos mä harhailen tieltä poiketen, isän luo ei mun matkaa vie. Veren tietää näin kuljen eteen.